Tervetuloa porrastreeniin. Porrastreeni on oikein hyvä harjoitusmuoto myöskin pöytätennispelaajille, sillä se kehittää jalkojen lihasten voimaa, kestävyyttä sekä tasapainoa. Lähdetään katsomaan, millaisia harjoitteita tänään tehdään. Portaisiin kannattaa tutustua, jotta ei tule yllätyksiä. Sen takia on ihan hyvä mennä pari kertaa portaat edestakaisin reippaaseen, mutta kuitenkin sopivan rauhalliseen tahtiin. Hyvä. Tule Eeri. Perässä. Tärkeintä on se, että tehdään puhtaasti ja näin syvälle. Tarpeeksi leveä asento. Tää on raskaampi. On raskas. Tarpeeksi syvälle vaan ei litsata. Mennään joka toinen ylös. Pyrkikää nostaa polvia ylös. Näin. No. Ei mulla osunut ihan, mutta melkein. Hyppy, sekunnin pito toiselle jalalle, tarpeeksi alas, sekunnin pito. Eli otetaan aina se pieni pito täällä, sekunnin tauko. Ja mitä alemmas, niin sitä tehokkaampi tää on. Hyvä. Just noin. Hyvä tasapaino. Tulee kunnon liike. Mahdollisimman ylös polvi.
alkaa. Sitten mennään vähän ylemmäs. Muutama sekunti. Ja katsokaa, pohja venyy. Se on tää homma nimi. Pohja venyy. Sitten taas toisinpäin. Saadaan muutama kerta venytettyä jokainen pohja. Nyt kun on lihakset lämpimät, liian aikaisin ei saa ruveta venyttelemään. Toki tässäkin on erilaisia mielipiteitä erilaisilla fysioterapeuteilla ja muilla, että onko se venyttely hyvä missä vaiheessa. Mutta se on vähän venyt. Joo. Mennään askel porras kerrallaan, mahdollisimman suuri kaari jalalla. Näin. Voi ottaa tukea jos haluaa. Yrittäkää mahdollisimman korkealta ja laaja kaari. Itse asiassa just sopiva kokoiset portaat treeniin. Monet isomäen portaat on esimerkiksi, ne on ihan liian isot ja pitkät. Jos sen pääsee läpi, siinä täytyisi pitää taukoa ja vaihtaa koko ajan sitä liikettä. Siinä on 100 porrasta. Eli polvet ylös. Nopeasti. Lähtee maito. Raskaaseen liikkeen. Otetaan oikein kunnon minuutti. Ei ole pakko, se on hyvä tasapaino ja se on hyvä tasapainoharjoitus muuten, mutta nyt kun on porrastreenin jälkeen, niin voi olla, että lihakset vähän porrastreenin aikana alas, niin tässä on tarkoitus venyttää just noin, venyttää täväreittä, eikä saada mahdollisuus